Tervetuloa tänne Hannun kesäkeittiön jälleen. Olemme kuvausryhmän kanssa matkustaneet Raaheen. Tuossa kuvaajan takapuolella on Itämeri, maailman saastuneen meri. Siinä niin. Ja tässä meillä esittelen meidän rillauspaikkamme. Tulipaikka on tässä. Jatkakaa. Jatkakaa. No niin, kamera käy. Tämä on kallista kuvausaikaa. No niin, elikkä tässä... Merillä. Hetkinen. Siis, ilmeisesti paikallinen Tulipaikka on täällä. Paikallinen trompi on tehnyt tuhojaan ja tässä... Siirretäänpä tästä kiveä vähän syrjään, että on tulipaikka esillä. Merillamme nimittäin nyt vihanneksia. Ja tuoretta paikallista raahelaista. Tässä on juolukkaa tai meriheinää, mitä niin. No niin. Ja tässä kesäkeittiön kevennyksenä pojat menivät uimaan. No niin, me päätämme tämän kesäkeittiön tähän. Kohta meillä on tässä vihannekset valmiina ja nautimme illasta ja palaamme asiaan taas ensi kerralla. Morjens!